go to the mountain, kun menet vuorille, you can see your enemies. sinä voit sieltä nähdä vihollisesi. When you are on the mountain, Kun olet siellä vuorella, you are the light of the world. silloin olet siellä When you maailman are on the valkois. mountain, Kun olet siellä you vuorella, can see trouble that surrounds you. sinä voit nähdä sen, When you go mikä to a sinua mountain, ympäröi, mutta kun menet You can vuorelle, have a big vision of the place. voit saada suuren näyn siitä But paikasta. because Lot was backslidden, Mutta koska Lot oli mennyt He pois said, Herran "Father, luota, hän sanoi, I'm not going to the Isä, mountain. minä en mene sinne vuorelle. Send me to a small village Lähetä minut pieneen kylään, that is called Zoar. jota sanotaan Sooriksi. Lot Lot never used his spiritual seat. ei käyttänyt hengellistä Lot istuitaan. Lot never exercised his powers. ei koskaan käyttänyt voimaansa. Lot Never preached Jesus to anybody. ei saarnannut Jeesusta He kenellekään. said, take me to Zoar, Hän sanoi, vie minut to Sooriin, that small land, siihen pieneen and paikkaan, don't destroy us. ja sitten As tuhoa. the angels pulled them out, Ja sitten kun sitten enkelit vetivät hänet ulos, Lot and his family, Lootin hänen perheensä, the Bible says Raamattu sanoo, that the angel had to force them out. että enkelien täytyi pakottaa The heidät angel ulos. held their hands Enkeli piti kädestä and he kiinni had to whisk them out. ja täytyi vetää heidät ulos. The Bible says, Raamattu he sanoo, said, don't look behind. hän sanoi, että älä katso And taakse. Lot's wife looked behind. Mutta Lootin vaimo katsoi When she taakse. looked behind, Ja kun hän katsoi she taakse, lost her spiritual seat hän menetti hengellisen because istuimensa. she became a pillar of salt. Hänestä tuli suolapatsas. When you are a pillar of salt, Kun olet suolapatsas, you cannot fulfill your marital obligations. et voi toteuttaa niitä sinun velvollisuuksiasi. When you are a pillar of salt, Myöskään mitä on you avioliitossa. cannot even take care of your children. Etkä voi pitää silloin huolta lapsista, When jos you olet are a pillar of suolapatsas. salt, Jos olet you suolapatsas, cannot even cook for your family. et voi edes tehdä ruokaa perheellesi. Mrs. Lot Ja sitten tämä Lootin had vaimo let the kingdom of God down. oli myöskin antanut niin kuin, And they went to the mountain. pettänyt Jumalan They went to another valtakunnan. place. He juoksivat The Bible toiseen goes on to paikkaan. say Ja Raamattu jatkaa, That Lot ended up että Loot päätyi having children with his daughters. siihen tilaan, että hänellä oli lapsia omien tyttäriensä The kanssa, wife was useless. koska vaimo oli hyödytön. Lot had let the kingdom of God down. Loot oli pettänyt Jumalan He never valtakunnan. exercised Hän ei his harjoittanut spiritual seat. hänen hengellistä There is a power in the auktoriteettiaan. spiritual seat. Mutta hengellisessä istuimessa on That when voima. you speak from it, Sen takia, kun Things will puhut happen. siltä, niin asioita tapahtuu. one time I went to Wales, Kerran menin Walesiin. and this is the second time, Tämä oli toinen kerta. and there was a conference. Siellä oli konferenssi. I said, Pastor, what is going on? Minä kysyin, pastori, mitä täällä tapahtuu? He said, we've got to seek permission. Hän sanoi, että me pyydämme tällaista lupaa. I said, from who? Keneltä? You told me to come and preach the gospel. Sinä olit pyytänyt, että minä tulen julistamaan He said, we evankeliumia. need permission. Ja hän sanoi, että me I tarvitsemme said, who luvan. told you? Kuka sanoi? He said, Jesus told me to call you. Hän sanoi, että Jeesus käski minun soittaa sinulle. But now we need to get permission Mutta nyt täytyy pyytää vielä because lupaa, they have stopped us from preaching. koska meitä on estetty I looked saarnaamasta. at this man Katsoin tätä and miestä. I knew Tiesin, he wasn't exercising että hän ei istunut his spiritual seat. hänen hengellisellä Because when istuimellaan. Jesus tells you, Koska kun Jeesus no sanoo, man can stop you. silloin ei yksikään ihminen pysty When sinua Jesus estämään. commands you, Kun Jeesus sinua No käskee, one can stop you. kukaan ei voi sinua estää. He said, Pastor, Hän sanoi, pastor, we don't do things here emme tee niin täällä. the way you do them in Uganda. Emme tee niitä sillä kun I te said, teette it is not Ugandassa. about Uganda. Sanoin, että ei ole kyse Ugandasta. It is about the kingdom of God. On kyse Herran valtakunnasta. If God has told you Jos Jumala on käskenyt, to have the conference, että pitäkää konferenssi, let the conference take place. niin silloin pitäkää se konferenssi. I went and I opened the door Menin ja avasin oven and I told the people to come in. ja pyysin, että ihmiset tulkaa sisälle. When the authorities came in, Kun viranomaiset tulivat, the man began to panic. mies meni paniikkiin. And they said, who told you to open the door? Ja hänelle sanottiin, kuka käski avata He oven? said, I am not the one. Hän sanoi, että en minä, It is the woman from Africa. vaan tämä afrikkalainen nainen. And I said, I am not the one. Ja minä sanoin, että minä en He ollut se, said, God told him to. vaan että Jumala käski. Therefore, you should ask the Lord, not me. Sen takia menkää Jumalan luokse puhumaan eikä mulle. While they were still talking, Miksi vielä puhun? while they were still Tai talking, kun vielä he puhuivat, two men kaksi miestä, who were killers and thieves, jotka olivat tappajia
murhaajia ja varkaita. They came in and they entered the conference hall. Tulivat sinne konferenssihuoneeseen. And the people of authority, Ja viranomaiset they looked at them katsoivat heitä and they said, ja sanoivat, we know these men. tiedämme nämä They are miehet, killers. he ovat They murhaajia, are murderers. he ovat murhaajia. As they were still saying Ja that, kun he vielä sanoivat the näin, two men went on their feet. kaksi miestä meni And heidän they polvilleen, said, sanoivat, the Lord showed us ja sanoivat, että Herra on that there käskenyt is a meitä. woman from Africa. Täällä on semmoinen afrikkalainen We have nainen. come to give our lives to Christ. Olemme tulleet antamaan elämämme Kristukselle. At that time they gave their lives to Christ. Ja sillä hetkellä he antoivat elämänsä And Kristukselle. the authorities said, Ja auktoriteetti let the viranomaiset conference sanoivat, take place. alkakaa tämä konferenssi. Why? Miksi? Because I spoke Koska minä puhuin from my seat of authority. auktoriteetin The istuimeltani. centurion said, Niin siellä sanotaan, Jesus, my son is sick. oli semmoinen, joka sanoi, Jeesus, My poikani servant on, is sick. poikani, palvelijani Come and heal my on servant. sairas, tule parantamaan. And Jesus said, Jeesus sanoi, should I come home or not? pitäisikö minun tulla sinne kotiin vai ei? And the centurion said, you don't have to come. Sananpäämies sanoi, ei sinun tarvitse tulla, Speak from where you are. vaan puhu siitä, missä olet. And the word shall be established. Ja silloin sana tapahtuu. Speak from where you are. Puhu siitä, missä olet. And my children will, and my servant will get healed. Ja minun lapseni ja minun palvelijani There is a parantuvat. spiritual seat On of olemassa authority. hengellinen auktoriteetin istuin. That when you speak to the Lord, Kun puhut siitä Herralle when you command the Lord, ja kun silloin käsket, when you press the button of your spiritual kun seat, silloin painat sitä nappulaa siitä The hengellisen devil has no istuimen choice vieressä, saatanalla ei ole mitään but to vaihtoehtoa run away silloin, from you. kun että hän The tottelee. diseases have no choice Se ei ole hänen päätettävissä. but to run away from you. Hänellä on vain yksi mahdollisuus The juosta Bible pois sinun goes on to luostasi. say Ja Raamattu sanoo, that there was a time oli aika, when the Lord anointed Joseph. kun Jumala voiteli Joosefin. And he said, Joseph, Hän sanoi, Joosef, you are going to have a dream. sinä näet unia. The Lord gave Joseph a dream. Jumala antoi Joosefille unia. And in that dream, Unessa Joseph saw his brothers cease. näki tämä Joosef And they veljensä. were bowing before the feet of Joseph. Ja ne näkivät, miten hänen veljensä lyhteet kumarsivat hänen lyhteensä edessä. He told his brothers, Hän sanoi veljille, he said, listen, sanoi, kuunnelkaa, I have had a dream. minä olin nähnyt And unen. in my dream, Ja unessani all of you came down in the form of sheets. kaikki te tulitte lyhteiden muodossa minun And you eteeni. bowed down before mine. Ja te tulitte ja kumartuitte The minun lyhteeni brothers were eteen. annoyed. Ja vielä veljet They närkästyivät. said, do you think Sanoivat, että that you are going ajatteletko to have sinä, your servants? ajatteletko sinä, että meistä tulisi sinun And the Bible palvelijoitesi? says Ja Raamattu sanoo, that Joseph had a second dream. että Joosef sai toisen unen. And the second dream, Toisessa unessa the Bible says Raamattu sanoo, that he also the moon and the sun. että aurinko, kuu ja tähdet It bowed before him. tulivat ja kumartivat hänen He edessään. told his father. Hän kertoi And the isälleen. father said, Ja isä do sanoi, you think ajatteletko that sinä, me and the mother, että minä ja we äiti can bow before you? tulisimme sinun eteesi No kumartamaan? matter what they thought. Ja ihan sama mitä he sanoivat. No matter what they were thinking. Ihan sama mitä he ajattelivat. The Lord had given Joseph Jumala oli antanut a Joosefille spiritual seat of hengellisen authority. istuimen, jossa oli auktoriteetti. A spiritual seat of leadership. Semmoinen johtajuuden auktoriteetti. He was supposed to command from that seat. Hänen piti käskeä siltä He was istuimelta. supposed to become a leader. Hänestä piti tulla johtaja. It was a spiritual seat. Se oli hengellinen istuin. And the Bible says, Ja Raamattu sanoo, one time the father told him, yhden kerran isä kertoi he sanoi said, hänelle, you go sanoi, and menepä take food to your brothers. ja vie ruokaa veljillesi. Gather some food Ja vie se and take it to your ruoka. brothers. Vie se veljillesi. They are looking after cattle. He tuolla pitävät karjasta huolta. As soon as he went, Heti kun hän meni, he found the brothers taking care of cattle. hän näki, missä veljet olivat siellä pitämässä And they huolta looked at karjasta. him. Ja he katsoivat häntä. They said, you look at that boy. Ja he sanoivat toisilleen, katsokaapas tuota He's poikaa. a dreamer. Tämä unennäkijä. He's a dreamer. Unennäkijä. He's a dreamer. Hän on unennäkijä. Let us destroy him. Tuhotaanpa tämä unennäkijä. And we see Ja silloin näemme, whether his dream shall come to pass. mitä hänen unistaan tulee. But my sister, my brother, Mutta siskoni ja when the veljeni, Lord gives you a spiritual seat, kun Herra antaa sinun no hengellisen one istuimen, can kill you. kukaan ei voi sinua No one tappaa. can destroy you. Kukaan ei voi sinua No one tuhota. can remove you from your seat Kukaan ei voi of sinua pistää authority. pois sinun paikaltasi, joka on auktoriteetin And paikka. they said, Ja he sanoivat,
Kill him. Tappakaa hänet. So that Ja näin. the spiritual seat Tämä hengellinen istuin. will remain vacant. Siinä ei tapahtunut mitään. So that Ja näin. his dream Ja, does not come to be fulfilled. ja näin saamme tehdä sen, että hänen They unistaan ei say tule grab him mitään. and kill him. Heitetään hänet pois ja tapetaan hänet. They say destroy him. Tuhotaan hänet. But when this man had a dream, Mutta kun tämä mies näki unen, he had what they call the spiritual seat. hänellä oli hengellinen istuin. The moment he dreamt a dream, Sillä hetkellä, kun hän näki ne unet, the Lord gave him a spiritual seat. Herra silloin antoi hänelle tämän And hengellisen when istuimen. God gives you a spiritual seat, Kun Herra sinulle antaa hengellisen not even istuimen, the devil can take it away. silloin saatanakaan ei voi sitä ottaa Not sieltä even your pois. brother can take it away. Paholainenkaan ei voi sitä ottaa pois sinulta. No one can touch your spiritual Kukaan seat. ei voi koskea sinun hengellistä God istuintasi. had given Joseph Jumala oli antanut Joosefille a spiritual seat. semmoisen hengellisen And istuimen. the brothers said, Ja veljet sanovat, kill him, tappakaamme hänet. kill him, Tappakaamme hänet. throw him into the pit. Heitetään hänet kuoppaan. Reuben said, please don't kill our little brother. Ja sitten joku sanoi, että ei kuitenkaan tapeta pikkuveljämme. Throw him into the pit. Heitetään hänet vaan sinne kuoppaan. The spiritual seat cannot leave you. Se hengellinen istuin ei voi sinua Even jättää. when you are in trouble, it cannot leave you. Vaikka olisit ongelmissa, se istuin ei sinua jätä. Even when you are sick, it cannot leave you. Silloin kun luulet, että sinä uppoat, niin se ei You jätä will move sinua. with your spiritual seat. Sinä liikut hengellisen istuimesi And the kanssa. Bible says Ja Raamattu sanoo, that they threw him into the pit. että hänet heitettiin kuoppaan. When Joseph fell in the pit, Kun Joosef oli siellä he kuopassa, fell in with his spiritual seat. hän putosi sinne hengellisen istuimensa kanssa. Because the spiritual seat does not go away. Koska se hengellinen istuin ei lähde minnekään. The anointing does not go away. Ja se voitelu ei lähde minnekään. He sat in the pit Hän istui siellä kuopassa with his seat of authority. sen auktoriteetin istuimen And the kanssa. seat of authority can speak. Ja se istuin, siltä voi puhua. And the seat began to dictate. Ja silloin se istuin alkoi puhumaan. Because the seat can speak. Koska tämä istuinkin voi puhua. It began to dictate inside the pit. Se alkoi siellä antamaan neuvoja siellä kuopassa. And the seat said, Ja tämä istuin sanoi, Joosef, you cannot stay in the pit. sinä et voi jäädä tähän kuoppaan. You need to get out of this pit. Sinun täytyy lähteä pois tästä kuopasta. The Bible says, Raamattu sanoo, while he was still inside the pit, kun hän vielä oli siellä kuopassa, men who came to buy slaves, siellä tuli miehiä, jotka olivat menneet ostamaan orgia. why did they appear? Miksi he tulivat? Because the spiritual seat Koska oli hengellinen wanted istuin. Joseph to come out of the pit. Ja se halusi, että Joosef pääsee sieltä A kuopasta pois. spiritual seat can never leave you. Hengellinen istuin ei koskaan sinua jättää. And so the brothers said, Ja silloin veljet sanoivat, why don't we sell Joseph? miksi emme myisi Why Joosefia? don't we just sell him right now? Miksi emme vaan myisi häntä nyt? So they can take him away. Jottei hänet voidaan viedä They pois. got him out of the pit. Ja hänet otettiin sieltä And they kuopasta. began to sell him as a slave. Ja he aikoivat myydä When hänet orjana. Joseph came out of the pit, Kun Joosef tuli sieltä he came kuopasta out pois, with his spiritual seat. hän tuli tämän hengellisen autoriteetin kanssa. He did not leave his seat of authority in the pit. Hän ei jättänyt sitä hengellistä istuintaan sinne kuoppaan. Nothing can make you leave your spiritual seat. Mikään ei voi sinua Even when they tehdä want to jättämään kill you. sitä sinun istuintasi. God will make a way where there's no way. Jumala tulee tekemään sinulle tien silloin, kun ei ole mitään tietä. Even when they want to destroy you, Silloinkin, kun he haluavat sinut God tuhota. will make a way where there's no way. Jumala tekee sinne tien, missä ei ole mitään tietä. And so Joseph came out Ja Joosef tuli with his anointing and seat of authority. hänen voitelussaan, hänen auktoriteetissaan. And the Bible goes on to say Ja Raamattu jatkaa, that they sold him as a slave. että hänet myytiin orjana. When Joseph was a slave, Kun Joosef oli orja, he still carried his seat of authority. hän vieläkin kantoi sitä auktoriteetin istuinta. And it began to talk. Ja se alkoi puhua. The seat began to talk. Istuin alkoi puhua. And the seat said, Ja istuin sanoi, Joseph, you cannot become a slave Joosef, sinusta ei voi tulla orjaa, because you have not yet become a leader. koska sinusta on tulossa johtaja. And the Bible says Ja Raamattu sanoo, that they sold Joseph että hänet myytiin. to a man called Potiphar. Hänet myytiin
tehtiin Potifar-nimisen miehen When Joseph went to taloon. Potiphar's house, Kun Joosef meni Potifarin he still taloon, had the spiritual seat. hänellä oli edelleen tämä auktoriteetin He still istuin. had the anointing. Hänellä edelleen oli se voitelu. And the Bible says he sat in Potiphar's house. Ja siellä sanotaan, että hän istui Potifarin talossa. And he was made a leader in Potiphar's house. Ja Joosefista tehtiin johtaja Potifarin talossa. Not because Joseph was highly educated, Ei sen takia, että Joosef olisi ollut korkeasti but koulutettu, because the seat was commanding vaan siksi, että istuin määräsi, that he grows much stronger, että hänestä tulisi kasvamaan that he paljon becomes a voimakkaampi. better leader. Hänestä tulee paljon parempi So he johtaja. was in Potiphar's house Hän oli silloin Potifarin talossa. with the seat of authority. Hänellä oli tämä auktoriteetin istuin. And the Bible says Ja Raamattu sanoo, Potiphar's wife wanted Joseph. Potifarin vaimo halusi Joosefia. And he said, Ja hän sanoi, come and lie with me. tule ja makaa kanssani. But Joseph refused. Mutta Joosef kieltäytyi. And she forced him. Ja kun hän The pakotti, Bible goes on to say Raamattu jatkaa. that then she remained. Sitten hän pysyi. Then she remained Sitten hän pysyi. with the cloak of Joseph. Tämän Joosefin, hän otti sen Joosefilta vaatteen. Hänelle And she jäi began se to vaate. shout. Ja hän alkoi She huutaa. said Joseph was trying to rape me. Ja hän huusi, että Joosef yritti Joseph minut was trying to raiskata. rape me. Joosef yritti She raiskata told minut. her husband. Hän sanoi miehelleen. And the husband said, Ja mies sanoi, take him to prison. vie hänet vankilaan. How can he do such a thing? Miten hän voisi tehdä When näin? Joseph went to prison, Kun Joosef meni he sinne went with his vankilaan, spiritual seat of hän authority. meni hengellisen istuimensa kanssa. It followed him in prison Se seurasi häntä vankilaan. because the spiritual seat, Koska hengellinen it istuin, will give you favor. se antaa sinulle It will suosion. give you leadership. Se antaa sinulle It will give you johtajuuden. an anointing. Se antaa sinulle When he voitelun. went to prison, Kun hän meni sinne the vankilaan, devil thought paholainen ajatteli, that he was going to destroy Joseph. että nyt minä saan tuhottua Joosefin. But he could not destroy him Mutta ei paholainen pystynyt häntä because tuhoamaan. Joseph Koska Joosef was highly anointed. oli todellakin Was korkeasti highly anointed. voideltu. And when he went to prison, Ja kun hän meni he vankilaan, never left his spiritual seat. hän ei koskaan jättänyt hengellistä istuintaan. The Bible says Raamattu sanoo, that he sat in prison että hän istui siellä and he became a vankilassa. prisoner. Hänestä tuli vanki. The spiritual seat began to talk. Ja silloin tämä hengellinen istuin alkoi And it puhumaan. said, Joseph, Sanoi Joosefille, you are not supposed to be in prison. sinun ei pitäisi olla täällä vankilassa. Because when you have a spiritual seat, Koska silloin kun sinulla on tämä hengellinen it istuin, will command authority. silloin täältä tulee auktoriteetti tältä And because istuimelta. the spiritual seat was talking, Ja koska tämä hengellinen istuin puhui, because the spiritual seat was saying things, koska tämä hengellinen istuin sanoi saying, asioita, Joseph, come out of the prison. sanoi, että tule ulos sieltä vankilasta. The Pharaoh had a dream. Siksi Faarao näki unen. And the Bible says Ja Raamattu sanoo, that the Pharaoh että Faarao could not interpret the dream. ei pystynyt tulkitsemaan No unta. one could interpret the dream. Kukaan ei pystynyt tulkitsemaan unta. Why? Miksi? Because Koska? God had wanted Koska Jumala halusi, Joseph to come out of prison. että Joosef tulee sieltä vankilasta. The spiritual seat was saying Ja hänen hengellinen istuimensa sanoi, that come out of prison. tule ulos vankilasta. Joseph, come out of prison. Joosef, tule ulos vankilasta. And they said, call someone to interpret the dream. Ja he sanoivat, että kutsukaa joku, There joka voi was tämän no one tulkita in the tämän land unen. Mutta ei ollut ketään That maassa, could interpret the joka dream. pystyy tulkitsemaan unen. Somebody said Mutta joku sanoi, that there is a man in prison. että on ihminen siellä His vankilassa. name is Joseph. Hänen nimensä on Joosef. He can interpret the dream. Hän pystyy tulkitsemaan sen unen. What was making that happen? Mikä sai tämän It was tapahtumaan? the spiritual seat. Se oli tämä hengellinen They istuin. went and they called Joseph from prison. He menivät ja ottivat hänet And they vankilasta. said, He sanoivat, come and interpret. tule ja tulkitse. When Joseph came out, Kun Joosef tuli he ulos, went out with his spiritual hän seat. meni jälleen hänen hengellisen istuimensa kanssa. And the Bible says Ja Raamattu he sanoo, went to Pharaoh's house hän meni Faaraon taloon and he interpreted the dream. ja hän tulkitsi sen unen. After interpreting, Sen jälkeen kun hän oli then tulkinnut, Pharaoh said, Faarao sanoi, there is no other person ei ole ketään toista henkilöä, that can do what you do. joka voi tehdä sen, mitä From sinä now teet. onwards, Tästä eteenpäin. you are number 2 in my kingdom. Sinä olet numero 2 minun valtakunnassani. It did not matter Eikä ollut väliä, whether Joseph was thrown in the pit. oliko se Joosef heitetty sinne It did kuoppaan. not matter Eikä ollut väliä, whether Joseph was taken to prison. oliko Joosef viety vankilaan. It did not matter Eikä ollut väliä, whether Joseph was saying bad things by the Potiphar's wife. mitä kaikkea tämä Potifarin vaimo sanoi Joosefista. What mattered now Se, millä oli nyt was väliä, that Joseph oli se, had been promoted että Joosef oli to sit korotettu on the seat of authority. istumaan auktoriteetin He istuimella. was number 2 in the kingdom. Hän oli numero
kaksi tässä The valtakunnassa. Bible says Raamattu sanoo, that Joseph että Joosef commanded everything. käski kaikkea. He would sit on the seat Hän istui sillä and he istuimella. would say, this has to happen. Hän sanoi, että näin ja He näin would täytyy sit on tapahtua. his seat. Hän istui And he istuimellaan. would say Hän sanoi, that everything that I want you to do, kaikki mitä minä haluan teidän you tekevän, will do it. te teette sen. The Bible says Raamattu that sanoo, his brothers came että hänen veljensä when tulivat, there was famine. kun oli And when nälänhätä. they reached there, Ja kun he tulivat sinne, so my Bible tells me minun raamattuni that sanoo they came minulle, before Joseph että he tulivat Joosefin and they eteen. bowed before Ja Joseph. he kumartuivat The Joosefin dream edessä. was fulfilled Ja uni kävi toteen. because of the spiritual seat. Hengellisen istuimen tähden. Tonight, Tänä iltana we are going to speak nyt me puhumme from our spiritual seat. hengelliseltä istuimeltamme. One witch doctor came to my house Eräs tohtori tuli minun luokseni. and she told me, Sanoi minulle, we are tired of seeing you preach the gospel. me olemme väsyneitä siihen, että sinä saarnaat evankeliumia. And she said, tomorrow Hän sanoi huomenna at around 5 o'clock, 5:00 you will be a dead woman. sinä olet kuollut nainen. I spoke from my spiritual seat Minä puhuin hengelliseltä and I istuimeltani. said, Father, Sanoin, Isä, witchcraft tämä cannot noituus destroy me. ei voi minua tuhota, Neither can a woman eikä mikään nainen. tell me that I'm going to die. Sano minulle, että minä And I kuolen. said, I refuse to Ja die. sanoin, että minä I kieltäydyn refuse to kuolemasta. die. Kieltäydyn And I kuolemasta. said, Father, Sanoin, Isä, tomorrow huomenna I want this woman to come haluan, että tämä nainen, at 5 nainen in the tulee. evening. Hän tuli illalla, The following day, noita tohtori, this seuraavana woman päivänä. was practicing her witchcraft. Tämä nainen harjoitti noituutta. She was practicing her witchcraft. Hän noituutta harjoitti siinä. And the Lord got hold of this woman. Ja Jumala otti kiinni tästä naisesta. She began to walk Hän alkoi kävellä. about 10 miles away. Hän käveli 10 mailin päähän. And she came to my house. Mutta hän tuli sieltä. When she reached the compound Kun hän tuli tälle alueelle, where I stay, sinne missä minä I olen, said, Father, sanoin, Isä, open her eyes avaa hänen silmänsä, that she may see että hän näkisi, that nothing ettei can mikään destroy me. voi minua I tuhota. speak from my spiritual Minä seat. puhun hengelliseltä istuimeltani. The woman came in, Nainen tuli sisään. and when she opened her eyes, Kun hän avasi silmänsä, she was looking face to face with me. hän katsoi kasvoista kasvoon minuun. Then I said, Father, Sanoin, Isä, open her eyes, Father. avaa hänen silmänsä, Isä. When the Lord opened the woman's eyes, Kun Herra avasi naisen silmät, there were so many angels oli niin monta enkeliä, that were surrounding me in my home. jotka minut ympäröi minun kodissani. So many angels. Niin monta enkeliä. And the woman had said, Ja nainen sanoi, I was going to die at 5. minun piti kuolla 5. But listen to me carefully. Mutta kuuntele minua. When you speak from your spiritual seat, Kun sinä puhut sinun hengelliseltä Of authority. istuimelta, jossa on there is auktoriteetti, no power ei ole mitään on voimaa, earth that mitään, can destroy joka you. voisi tuhota. She saw the angels. Hän näki enkelit, The angels were surrounding me ja enkelit ympäröivät minut. simply because Yksinkertaisesti, I spoke koska from puhuin my spiritual seat. hengelliseltä The istuimeltani. Bible says Raamattu sanoo, that there was a time oli aika, when the beggars kun tuli were kerjäläiset, not allowed to enter the gate. ja heitä ei annettu tulla porttien sisäpuolelle. It does not matter about your weakness. Ei ole väliä, mikä sinun heikkoutesi on. Your sickness does not matter. Sinun sairaudellasi ei ole mitään väliä. The Lord knows who you are. Herra tietää, kuka olet. The Lord knows what you go through. Herra tietää, mitä käyt läpi. These beggars were refused to enter Nämä kerjäläiset estettiin tulemasta sisään, because they had leprosy. koska heillä oli lepra. And they said, you will not come in. He sanottiin, että te ette tule sisään. It reminds me Se muistuttaa of a minua time when I went to UK. sellaisesta ajasta, kun menin Englantiin. Before the conference began, Ennen kuin konferenssi alkoi, my host came and told me, minun emäntäni tuli luokseni ja he sanoi, said, my dad is sick sanoi, että minun isäni on sairas. and he's lying on the bed. Hän makaa siellä sängyssään. And I said, brother, Sanoin, veli, how are we going to preach the gospel miten me saarnaamme evankeliumia, when your dad is lying on the bed? jos sinun isäsi makaa sairaana? I said, let's go to the hospital. Sanoin, että nyt mennään sinne The sairaalaan. moment we reached the hospital, Heti kun pääsimme sairaalaan, after we had arrived, sen jälkeen kun tulimme, the father of the man died.
tämän miehen, minun isäntäni isä kuoli. And I said, Ja sanoin, this is time ja nyt sanoin, nyt for on me aika minulle to use my spiritual seat of käyttää authority. minun hengellistä valtaani. The conference has to take place. Konferenssin täytyy alkaa. We cannot preach the gospel Emme voi saarnata with evankeliumia, a dead body in the mortuary. jos sinun isäsi kannetaan samalla sinne There ruumishuoneeseen. has to be a difference. Täytyy tapahtua jotain. Something must happen. Jotain täytyy tapahtua. The doctor said Ja sitten that the lääkärit man has sanoi, already died. että tämä mies on jo kuollut. You cannot see him. Emme voi häntä nähdä edes. But prepare for the body of the man. Mutta että nyt tämä ruumis I valmistetaan. went to the hospital Meni sinne and this man was lying on the bed, ja siellä se mies makasi. totally finished. Hän oli ihan loppu. And what hurt me Ja mitä? was that he had never given his life to Christ. Se mikä minua satutti oli se, että hän ei I ollut stood koskaan up. antanut elämänsä Jeesukselle. Minä And I nousin looked ylös. at this man Minä katsoin tätä miestä. and I said, Father, Sanoin, isä, I command this man minä käsken tätä for the miestä sake of the conference tämän konferenssin tähden, to come back to life. että hän nousee The elämään. moment I said that, Kun sanoin tämän, within 2 minutes, 2 the Lord sekunnin, resurrected the 2 man minuutin ajan jälkeen Herra nosti tämän miehen. and the man came back to life. Ja mies heräsi Not eroon. because of anything special. Ei mitään erityistä. Not because I just wanted to speak. Ei sen takia, että vain halusin But puhua. I spoke Mutta minä from puhuin my seat of minun authority. hengellisen auktoriteetti-istuimeni I spoke päältä. Minä From puhuin my seat of authority. minun And I auktoriteetti-istuimeni commanded päältä. the man Ja minä käskin sitä miestä to come back to life. tulemaan takaisin There elämään. is power Anna when voima, you command kun sinä käsket from your seat. sinun hengelliseltä of authority. istuimeltasi, missä on The only auktoriteetti. problem with people, Se ongelma ihmisten kanssa they sit on their chairs on se, että he istuvat siellä, and they don't occupy it all. he istuvat siinä penkillä, mutta eivät koko And so istuimella. you leave room for the devil to sit here. Että siinä jätetään ikään kuin paholaiselle semmoinen kaistalle, And että when you are istuppa sinä commanding, tähän. Ja silloin kun sinä